Moro, tässä on Tere ja Pulu ja tässä on meidän totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. Viikonloppuna julkisuudessa alkoi kiivas keskustelu viime perjantaina aivoverenvuotoon kuolleen Jimmy Karttusen kohtalosta ja siihen johtaneista syistä. Hauta ei ole ehditty vielä alkaa kaivaa, mutta sillä tanssijoita on kyllä somessa ilmoittautunut pitkä liuta poliittisten irtopisteiden perässä. Porukka, joka uskonnollisen väkivallan eessä toistelee fraasia pelolle ei saa antaa valtaa, on kuitenkin ensimmäisenä tässä tapauksessa ajamassa rajoituksia ihmisten kokoontumisvapauteen ja sananvapauteen. Karttusen kuolema herätti eräässä poliittisessa toimijassa vähän samanlaisen toivosekaisen reaktion kuin esimerkiksi raiskausuutisen julkitullessa rasistessa herää toive siitä, että se raiskaaja olisikin tummaihoinen. Aika hurjaa ajatella, että näkyvimmät rasismin vastustajat ilman itseironia häivääkään alistuu itse samanlaiselle groteskille vahvistusvinoomien pönkittämille ennakkoluuloille kuin rasistitkin. Eniten mua tässä koko hommassa häiritsee se, että poliisin tutkinta on vielä kesken, mitään tuomiota ei ole oikeusistumissa jaettu eikä mitään, kukaan ei oikeastaan tiedä tapahtumien detaljeja kovin hyvin, mutta silti sosiaalisessa mediassa ja tiettyjen populistien toimesta tuomiot on jo ehditty jakaa. Esimerkiksi vihreitten Ville Niinistö sanoi, että on kammottavaa, että nuori mies on kuollut Helsingin asema-aukiolla olleen uusnatsien Suomen vastarintaliikkeen mielenosoituksen yhteydessä. Niinistöllä oli ilmeisesti sen verran kiire julistaan tuomio, ettei ehtinyt tutustua tapauksen yksityiskohtiin sen kummemmin. Karttunenhan ei kuollut uusnatsien mielenosoituksen yhteydessä, vaan siellä sattui pahoinpitely ja Karttunen kuoli viikkoa myöhemmin sairaalassa syihin, jotka todetaan sitten poliisitutkinnan ja oikeuskäsittelyn päätyttyä. Kun oppositiopopulistin tavoin Niinistö pistää tapahtuneesta syyn hallituksen niskoille, vaikkei hallituksella ole tämän asian kanssa yhtään mitään tekemistä. Hallitus ei ole hyväksynyt väkivaltaa, eikä se ole hyväksynyt rasismia, vaikka yhdessä hallituspuolueessa selkeästi rasisteja onkin. Niinistö suitsuttaa demokratiaa ja vapautta puoltamalla rasismirikoslakin kampanjaa, joka nimenomaan haluaa rajoittaa ihmisten sananvapautta ja järjestymisoikeutta. Tämä on tuttua nimenomaan fasistisista yhteiskunnista, ei vapaista demokratioista. Rasismirikoslaki on eräten kansalaisaktiivien aikaansaama kampanja ja se ehdottaa tiettyjä lakimuutoksia rasismin ja vihapuheen kitkemiseksi yhteiskunnasta. Se ehdottaa esimerkiksi yhdistyslain ensimmäiseen pykälään lisäykseksi seuraavaa. Yhdistyksen tarkoitus ei saa loukata ihmisarvoa tai edistää sukupuoleen, ikään, etniseen tai kansalliseen alkuperään, ihonvärin, kansalaisuuteen, kieleen, terveydentilaan, vammaisuuteen, seksuaaliseen suuntautumiseen tai muuhun henkilöön liittyvään seikkaan perustuvaa syrjintää tai kiihottaa siihen. Tämä tarkoitus on varmasti tosi hyvä ja ajatus sinällään kaunis, mutta tämä laki saattaisi läpi mennessään kriminalisoida kaikki eturyhmäjärjestöt ja kansalaisjärjestöt. Esimerkiksi naisjärjestöt, veteraanijärjestöt, maahanmuuttajajärjestöt ja mitä kaikkea eturyhmäporukkaa meillä onkaan. Esimerkiksi Naisasialiitto Unioni ei salli jäsenekseen ollenkaan miehiä, ja sitä mun mielestä voidaan piettää jonkinlaisena syrjintänä. Perussuomalaisten kansanedustaja Simon Elo siteerasi itteensä viime vuodelta ja totesi seuraavaa. Minusta on aivan paikallaan tarkastella tällaisen järjestön laillisuutta, joka avoimesti ajaa, voi sanoa, laillisen esivallan kaatamista ja vielä väkivaltaisin keinoin. Jos laillisen esivallan kannattaminen olisi jonkinlainen ehto kansalaisjärjestötoiminnalle, niin sitten meiltä varmaan pitäisi kieltää anarkistinen liikehdintä, poliittinen islam, jihadismi, tietyt teokraattiset suuntaukset uskonnolliselta kentältä ja sanotaan nyt vaikka kommunistiset puolueet. Lee Andersonin viesti taas oli ehkä tavoilleen poikkeavasti hieman varovaisempi ja maltillisempi. Itse asiassa se oli tosi hyvä omalla tavallaan. Jokaisenhan täytyisi voida elää elämänsä ilman uhkaa fyysiseen koskemattomuuden loukkaamisesta tai väkivallasta ylipäätään. Viestinsä olisi kuitenkin hieman uskottavampi, jos Lee olisi huolissaan pelottavasta ja kylmäävästä väkivallasta myös silloin, kun vasemmistoaktivistit esimerkiksi hyökkää laillisten mielenosoitusten kimppuun ja niitä turvaavien poliisien kimppuun, kulkee kaupungilla särkemässä paikkoja tai vaikkapa hakkaa ohikulkijoita. Mun mielestä on tosi outoa, että osa poliitikoista yrittää puolustaa demokratiaa nimenomaan fasismista tutuilla keinoilla, niin kuin rajoittamalla mielipiteen vapautta tai vaikkapa kieltämällä kansalaisjärjestöjen toiminnan. Jos meidän demokratia oikeasti vaarassa romahtaa muutamaan kulipääfasistiin puumajakerhon takia, niin meidän järjestelmässä on niin pahoja valuvikoja, ettei sitä millään voi enää pelastaa jonkun totalitaristisesta valtiosta tutuun ajatuspoliisiavulla.
SVL:n toiminta voidaan kriminalisoida ja se loppuu yhtä todennäköisesti kuin uskonnon harjoittaminen loppu Neuvostoliitossa uskonnon harjoittamisen kieltämisen jälkeen. Aatteita ei ikävä kyllä vaan voi kriminalisoida. Greenpeace oli maanantai-iltaan mennessä saanut oma rikostutkintansa valmiiksi ja julisti Facebook-sivuillaan, kuinka Jimmy Karttunen kuoli uusnatsien väkivallan seurauksena. Greenpeace monen muun tavoin leimasi tuon pahoinpitelyn poliittiseksi väkivallaksi, joskaan siitäkään ei ole minkäänlaista varmuutta vielä olemassa. Poliittiseen väkivaltaan kuuluu olennaisena osana tekijän motiivi vahingoittaa poliittisia vastustajia. Tällainen tapaus voisi olla esimerkiksi Poprikovin murha viime vuosisadan alussa Suomessa. Taparikollisen kulipään impulssikontrollin pettäminen ei varsinaisesti vielä ole merkki poliittisesta väkivallasta, joskaan ei sulista mahdollisuutta automaattisesti pois. Mutta mä en yhtään ihmettelisi, vaikka yhteinen nimittäjä löydettäisi suomalaisille niin tyypilliseen tapaan esimerkiksi päihdeaineista. Musta tuntuu vähän, että vasemmistolaisten ja nationalististen piirien välillä kaikki on oikeastaan sanottu, ja nyt vaan kieli pitkällä sitten odotetaan, että kumpi saa sen ensimmäisen marttyyrinsä ja pikkusen lisää sympatiaa omalle agendalleen. Ja nyt sitten, ennen minkälaista oikeuskäsittelyä, tietyt piirit yrittää betonaa Karttusen asemaa oikeistolaisen väkivallan uhrina ja marttyyrinä, koska suomalaisessa poliittisessa keskustelukulttuurissa ei enää näinä päivinä oikeastaan faktoilla mitään merkitystä, vaan mielikuvat on ne, jotka jyllää. Vähän silloin, kun kyläkäräjät sytytteli noita ruvioita joitain vuosisatoja sitten. Reaktiosta päätelleen Karttusen kohtalo ei monellekaan poliittiselle pyrkyrille ollut minkäänlainen järkytys, vaan itse asiassa krokotiilin kyynelet silmäkulmista puristanut lahja, jonka poliittinen potentiaali sai unohtaa kaiken rationaalisen suhtautumisen rikostutkintaan. Tämmöiselle vapausaatetta kannattavalle yksilölle niin kuin minä, fasismi ja kansallissosialismi on yhtä vastenmielisiä aatteita kuin niiden rumat pikkuserkut kommunismi ja vasemmistoaatekin. Mun tarkoitus ei ole puolustella kulipää fasisteja tai niiden tekemää väkivaltaa, vaan nimenomaan vapausaatetta ja oikeusvaltioperiaatetta. Jos me julistetaan syylliset ennen oikeudenkäyntiä ja ruvetaan rajoittaa suomalaisten kansalaisoikeuksia heidän aatteettensa takia, niin me ollaan aika nopeasti lipsuttu just siihen totalitarismiin, mitä nuo fasistitkin ajaa. Meidän kaikkien tehtävä on puhua aktiivisesti kansallissosialismia, fasismia ja kommunismia ja muita sairaita aatteita vastaan, mutta kieltäminen ei ole se oikea tapa toimia. Kieltämällä näette aatteiden kannattajien toiminta vaan siirtyy maa alle ja asia hyssytellään kuoliaksi, kunnes seuraava sukupolvi ei enää ymmärrä, milloin vapautta pitäisi taas ruveta puolustaa. Mun ongelma ei ole se, että väkivaltarikollisia tuomitaan faktojen, näytön ja siihen perustuvan poliisitutkinnan perusteella. Mutta siihen mulla on pikkuinen ongelma, että jopa kansanedustajien toimesta sosiaalisessa mediassa kokoontuu kansankäräjät, jotka julistaa tuomioita jo ennen kuin syyteharkinta on saatu edes päätökseen. Ja ymmärrän mä ihmisten tuohtumuksen ja tunnereaktion. Kyllä tuommoinen ruumiilliseen koskemattomuuteen puuttuva väkivalta oikeasti herättää itsessäkin aikamoisia primitiivisiä tunteita, mutta silloin kun asiaa käydään tutkiin, niin ne primitiiviset tunteet on vaan yksinkertaisesti unohdettava ensin. Osanotot Jimmy Karttusen perheelle ja lähimmäisille. Lähimmäisen poismeno on varmaan murskaavan traaginen tapahtuma. Tapahtuneesta huolimatta me ei voida uhrata vapaata kansalaisyhteiskuntaa näennäisen turvallisuuden tunteen luomiseksi, eikä lakeja missään nimessä pian ruveta luomaan kansankäräjällä julistettujen ennakkotuomioiden perusteella. Tässäpä tämä tällä kertaa. Tämä aihe on semmoinen, että se varmasti herättää tunteita ja varmaan oikeita vastauksia ei löydy ennen kuin poliisitutkinta ja oikeuskäsittely on päätöksessä. Kuitenkin, jos tämä jollain tavalla resonoi sulle, niin jätä viesti tuohon alas tai tuu Facebookiin kommentoimaan. Muista tykkää ja jaa sosiaalisessa mediassa ja palataan seuraavalla kerralla. Moro!